tästä se kausi lähtee. Valmisteluja, kun ei ole ollut auto käynnissä niin, tai käytössä, niin käydään hakemaan Motonetista nyt grillipulloon kaasua. Ja sitten meinasin ostaa siitä karavanliikkeestä vierestä niin tuo vesisäiliön puhdistustabletteja. Eli meinasin putsata tuo vesisäiliö oikein kunnolla. Emme sieltä ole juotu, mutta hampaanpesussa käytetty, niin ehkä se olisi hyvä puhistaa kunnolla tai desinfioon. Ja ilma näyttää todella hyvältä, mutta sankka pohjoistuulia +7, ettei tää nyt oikeesti ole niin kummonen keli, että näyttää paremmalta kuin on. Mutta ekat lämpimät kelit. Joo, eilen oli, olisiko ollut 20. Joo, eilen olikin parempi keli kuin tänään. Ei tullut ollenkaan. No niin, kauppa-asiat on hoidettu ja sitä rataa. Mä ajattelin vielä käydä tuossa yhdessä puskaparkkipaikassa ja näyttää teille minkälainen paikka on. Ja ehkä se päiväkahvit voisi vaikka siellä nauttia. Diesel on nyt tällä hetkellä 1.7, 1.4, kun se oli. Ja se on ollut koko ajan semmoista 1.90 ja jopa 2 eurossakin, mutta nyt on näköjään vähän kohtuullistunut tuo hinta just tällä hetkellä ja pitää katsoa missä vaiheessa sitten viittiin hakea polttoainetta, kun ei tässä nyt varsinaisesti ole hirveästi tällä autolla ajoa vielä. Ensi viikolla on helaa torstai, että sitä on miettinyt, että jos tulisi hyvä keli, niin voisi käydä tuossa yhdessä puskaparkipaikassa, mutta näin kylmällä pohjoistuulella, niin se on merenrannalla vähän armoton, että siinä on tulistelupaikkakin suoraan merelle, että ei ole kovin lämmin tähän vuoden aikaan, jos sitä ajattelee. Mutta katsotaan kelejä tuleeko lähettyä sitten, että kylmempää viikkoa on luvannut, että yöpakkasia pitkin viikkoa. Täällä on tietysti täällä Kokkolan seudulla meren rannalla paljonkin semmoisia paikkoja, missä voisi puskaparkkeilla, mutta käydään nyt tuossa Lahdenperän uimarannan luona. Siinä on, siinä on jo itse asiassa kevät talvellakin monesti joku puskaparkissa, kun pilkkimiehiä käy siikaa pilkkimässä, niin ovat yötä siinä parkkipaikalla. Ja siinä on sitten semmoista puistoaluetta ja pienveden satamaa. Et siinä on mahdollista, mutta eihän siinä mitään palveluja tietenkään ole. Tämä on sillä lailla, että jos ajattelisi, että olisi halua olla puskaparkissa tämän tyyppisessä ympäristössä, niin tämä on kesällä ihan kaunis. Ja sitten asfalttitietä pääsee melkein perille, että olisiko tuossa nyt 100 metriä sitten soratietä tuossa uimarannan päässä. Mutta että sillä lailla tie on ihan ok kunnossa. Tuo on onneksi näköjään kuivannut tämä lyhyt soratien pätkäkin, ettei tässä ole kurastakaan. Uistimiin heitti ja ainakin on paikalla jo tähän vuoden aikaa. Että sillä lailla. Tässä päässä on tämmönen vähän isompi parkkipaikka, mihin ainakin helposti saa parkkia. Tässä on sitten tuo kalastuslaituri on tässä edessä. Tuossa näkyy oikealla, että jos haluaa vaikka onkia, niin sekin onnistuu. Ja pöytä ja tuolit on tässä sitten. Noin, siinä ollaan paikalla. Pitääpä kääntää penkit ja ruveta kahvijuontiin. No niin, tässä varsin hyvä parkkipaikka tien vieressä. Ja jos katsoo vähän ympärillä, niin merihan on tosiaan tuossa takana. Ja tuosta menee pyörätie, tuommoinen ulkoilutie rantoja pitkin tuonne toiselle puolelle. Onko se ajanut pyörän?
Sitten tässä on ihan kelpo uimaranta. Hieno hiekkapohja. Varsin mukava uimapaikka kesällä ja suosittu. Niin hyvä pohjana. Tässä lähellä käy noita pilkkimiehiä. Tuolla on joku verkonlippukin näköjään. Joku verkonpätkä. Eli sen verran, että käyvät pilkillä, kun siika tulee tähän rantaan kevättä lavella. Ja tässä on tosiaan uimaranta ja tuolla jatkuu tuo uimaranta tuolla vallin takaa. Tää on vähän niinku suojan puolella paremmin nyt, kun on pohjoistuuli, niin verrattuna tuohon paikkaan, mikä ajattelin, jos olisi ollut taas sitten suoraan tuulinen paikka. Tästä jos nyt katsoo, niin tie jäi tosiaan vapaaksi. Tässä on reilusti ja sitten tuolla päädyssä oli ja sivussa on parkkipaikka. Eli kyllähän tässä tohtii ihan hyvin olla puskaparkissa. Tämmönen vaihtoehto. Mutta täytyy siirtyä kahvijuontiin. Lahdenperä uimaranta oli Potirannassa tämä paikan nimi, jos joku nyt haluaa Kokkolasta tämmöistä etsiä, että haluaa olla puskaparkissa. Ja tuossa edessä näkyy Friisin saari, joka on suosittu myös puskaparkkeille jo aina välillä. Kesällä yleensä. Mutta tämäkin on hyvä varten otettava vaihtoehto, ellei halua leirintäalueelle mennä. Ja pyörätietä pääsee kaupunkiin täältä asti, että se on keskustaan meno on mahdollista pyörätietä pitkin. Eikä ole montaa kilometriä kuitenkaan. Kauppa on lähellä muutaman sadan metrin päässä ja pupiikin taisi olla. Jes. No niin, nyt ollaan tässä kahvit valmiina ja ei kai siinä muuta kuin kahvia nauttimaan. Tästä näkyy tuo maisema autoikkunasta. Varsin mukavan näköistä. Kahvithan maistuu näin retkellä aina paremmalta, vaikka ei olla kaukanakaan, mutta semmonen. Tämä näyttää tuossa, kun hain karavaan liikkeestä. Oli monenlaista vaihtoehtoja. Ostin tämmöisen kuin Puratank-nimisen vesisäiliön puhdistusaineen. Ja tämähän puhdistaa pumput, vesisäiliöt, putkistot, hajuto ja mautu, leväkerrostumat. Eli 160 litraa riittää tähän pullo. Ja annetaan vuorokauden sitten seisoa tankeissa, niin täytyy joku päivä tehdä. Ja monenlaista ainetta oli, mutta Jeletoni oli tehnyt tästä videon tästä Puratankista ja sain semmoisen hyvän käsityksen, että tämä oli onnistunut, niin kokeillaan nyt tällä sitten joku päivä puhdistaa nuo vesitankit. Ja on se hyvä ajaa noista varaajista ja muista läpi kaikista tuo puhdistusaine, että me ei ole kyllä juotu tuolta vesitankista vettä, mutta tosiaan hampaita pestää ja näin poispäin, niin on se hyvä se joskus puhistaa. En ole tässä autossa nyt, kun on pari vuotta ollut, niin vielä putsannut tuolta säiliötä kertaakaan. Mutta me päästetään kyllä aina reissun jälkeen tyhjäksi, jos sinne on jäänyt jotain. Että ei siellä seisoteta sitä vettä niin kuin viikkokausia. Ja reissussahan se muutaman päivän riittää tuo säiliö, kunnes taas täytetään. Että kokeillaan tuota. Ehkä siinä on pienemmät riskit saada mitään matsapäpeä, jos ne välillä puhistaa. Että kurkkasin tuonne vesisäiliön kyllä, avasin sen ison korkean ja kurkkasin, niin ei siellä mitään roskia ole, irtoroskia, eikä näy levää, eikä ihan puhtaalta se näyttää, mutta ehkäpä se nyt desinfioi ainakin tuo aine sen säiliön sitten. On ainakin mukavampi sitten itselle, kun tietää, että se on putsattu kunnolla. Auto on tosiaan siivottu ja kaikki astiakki on tiskattu uudestaan ja kaapit pesty sisältä ja jääkaapit ja näin poispäin. Ja televisio on laittanut paikoille, että mulla on televisio ollut talven pois tästä autosta lämpimässä varastossa, samoin kuin näitä patteja, että tämmöiset on ollut kaikki lämpimässä, mutta nyt ne on sitten laitettu takaisin tähän. Että televisiokin on neljällä ruuvilla, että tuo on tosi näppärä ottaa irti. Että ekana vuonna televisio oli talven jälkeen, kun se oli autossa, niin
vaikka autossa ei ollut kosteutta eikä mitään, niin se kuitenkaan pakkasten jälkeen sitten ei lähtenyt jostakin syystä toimimaan, niin, eli päälle ollenkaan, niin sehän takuuseen uuden television samanlaisen, mutta nyt on sitä sitten pitänyt sisällä tuon talven ajan, että ehkä pidentää sitä käyttöikää ainakin, ja kai se nyt sen verran joku herkkiä piirilevyjä, niin pakkasten myötä niin kosteus vaihtelee, että saattaa joku piiri vahingoittua tai jotain. Mutta tämmönen päiväkahvi ja puskaparkkipaikka oli tämä. Ei kai tässä auta, kun lähtiä eteenpäin. Hyvin kai tässä rauhassa saisi olla, että ei siinä mitään. Ja tosiaan pitkästi ei ole tätä soratietä tässä. Kovasti on kesälle tehty karavan suunnitelmia ja yhtenä tavoitteena on ollut lähteä tuonne Saksaan päin Ruotsin kautta, mutta aina vain on hiastanut nyt sitten, niin ei ole pystytty mitään lippuja varata, laivalippuja, eikä mitään, että vaimo ei tiedä vielä milloin sillä on kesälomaa. Eivät ole saaneet siis kesälomia tietoa, nyt on kyllä toukokuu jo, mutta lipuhinnathan on tietysti jo karannut sitten. Sitten, että katsotaan nyt miten se reissun kanssa sitten käy, että vaanko mennä johonkin muualle sitten. Alun perin tosiaan mietittiin, että mentäisiin Hollantiin ja siihen Pohjois-Saksaan kesäkuussa liikkumaan, mutta aika näyttää. Mutta kiitos kun katsoit videon ja tästä se kausi kuitenkin käynnistyy ja nyt on tarkoitus aloittaa tässä kotimaassa tätä reissailua ja koitetaan löytää hyviä puskaparkkeja, joissa yövytään ja sitten tutustutaan myös leirintäalueen mahdollisuuksiin, minkälaista löytyy ja koitetaan selvittää vähän niitä nähtävyyksiä, että mitä missäkin olisi semmoista näkemisen arvoista näin matkailuautoilijan näkökulmasta. Sitä rataa jatketaan.